jos vaikka aloitetaan ihan alusta asti, niin miten ja milloin niin Grilliono K on saanut alkunsa? Mennään varmaankin tuonne vuoteen 2014. Siinä oli edellisen bändin kanssa itsellä ollut jonkinlaista hiljaiseloa ja meillä oli jotain kaikenlaisia projekteja, ollaan tuttuja kavereita niin kuin edellisistä bändeistä ja noin muutenkin kavereita. Mulla oli itsellä siinä kauan aikaa ollut sellainen, olin dikkaillut nyrkkitappelua ja pääkiitä ja Suomi-punkkiskeneen jonkun verran. Itsellä on paljon ja kaikilla meillä katurokki, Helicopters, tollaset on ollut kova juttu, niin mulla oli sellainen, itsellä tuli sellainen fiilis, että olisi siisti tehdä jotain suomeksi. Kaikki edelliset bändit on ollut käytännössä englanninkielisiä ja oli semmoinen fiilis, että olisi siisti kokeilla kirjoittaa jotain suomeksi. Ja sitten tein jotain muutamia biisejä, että enemmän se lähti sieltä treenikämppään. Mennään soittaa jotain ja kokeilla, juodaan vähän bissejä ja vedetään treenikämpällä. Kokeillaan jotain biisiaiheita, mutta mulla oli muutamia. Sitten varmaan, olisiko joskus 2015, ei, koska se oli se meidän eka keikka, oli joskus 2015. Se taisi olla 2015 loppupuolella siellä nyrkkiksen lämpö. Joo, taisi olla joku vuoden vaihdetta jotain. Nyrkkis tuli Vaasaan keikalle ja me oltiin sitten niiden kanssa siinä samassa illassa. Se oli niin kuin ensimmäinen keikka. Silloin en muista, että oliko se eka demo tullut vielä ulos siinä vaiheessa. Niihin aikoihin. Mutta niihin aikoihin varmaan. Että ehkä enemmän sellaisena niin kuin terapiaprokkiksena. Jollain tavalla lähti, mutta aika nopeeta sitten kehkeytyi ihan niin kuin päähommaksi. Mm. Ei tainnut siihen aikaan kellään meistä olla sellaista hirveän vakavaa virityttä, niin huomattiin, että se oli hauskaa ja alettiin sitten työstää vähän vakavimminkin yhtäkkiä tästä hommaa. Kuin nopeasti se meni siitä, että saatiin niin kuin kokoonpano täysin kokoon, että me oltiin nauhoittaa jotain keikalla. Ei siinä hirveän kauan kyllä mennä alle vuosi varmasti. Kyllä se aika nopeeta meni sitten niin kuin yllättävän nopeeta läjään se homma. Silleen, mutta alkuaika oli ehkä vähän sellaista rosasempaa ja suoraviivaisempaa punkkihommaa. Että sitten pikkuhiljaa niitä nyansseja alkoi tulee vähän muustakin musasta. Että siinä meni muutama vuosi, että se alkoi sitten muodostuu se oma sampi tietyllä tavalla, että mitä se nyt on niin kuin tänä päivänä, niin kyllä siinä muutama vuoden otti, että se muovautui tavallaan tähän soundiin, mitä se nyt tällä hetkellä on. Jos toi Nyrkkipyyki EP tuli ulos silloin 2015, niin... Ai se tuli silloin. Eli varmaan se on julkaistu. Ehkä se eka demo silloin, kun ollaan oltu ekalla keikalla. Se on niihin aikoihin. Joo, kyllä. Joo, niin miksi sit tässä esikoislevyssä kesti sitten näin kauan, että sitten on kuitenkin jo 6 vuotta aikaa siitä ekasta EP:stä tai demosta? Se on helvetin hyvä kysymys. Joo, meillä on hyvä kaveri, jonka luona tätä nauhoitettiin. Ja se on tietenkin... Siinä on ne hyviä puolia, mutta sitten siinä on huonoja puolia. Se, että sinne voi mennä vähän sillä tavalla kahta kättä heilotelleen soittaa yksi kitarri, ja sitten purkki ja muuten jauhaa sitten paska. Ei ole semmoista hirveellä aikataulupainetta ehkä ollut siinä meidän levyyn teossa, että se ei varmaan selittää. Ja... Joo, no ehkä siinä on sitäkin, että ei olla ihan enää kuitenkaan, vaikka joku saatekirja jossain lukee, että ollaan nuori bändi, mutta ei tuolla kuitenkaan enää pidä niin paikkaansa miltään osin, että ei olla hirveän nuori bändi eikä todellakaan nuoria jätkiä. Et kyllä siinä nyt jokaisella on omat duunikuviansa ja perhekuviansa ja tollaset, hyviä tekosyitä, mutta siinä oli vähän kaiken näköistä, ehkä vähän hiljaiseloakin sitten jossain vaiheessa. Jossain vaiheessa sitten päätettiin, että nyt tämä nyt pitää rykästä maaliin, että ei tätä voida niin kuin loputtimiin hioa tavallaan. Eikä just
hyvässä ja pahassa oli se, että se äänittäminen oli liian niin kuin helppoa tavallaan, ja se teki tavallaan myös siitä vaikeaa. Eli ehkä sorruttiin pikkusen sitten sellaiseen, niin kuin, no ei nyt tiedä, yliyrittämiseen, mutta sellaiseen, että se meni vähän liian palasiksi tavallaan se tekeminen. Että ollaan puhuttu seuraavan levyn kohdalla, niin enemmän sitten otetaan joku pari viikon tehokas sessio, ja se on sitten siinä että ei aleta niin kuin pala kerrallaan tekemään. Että se meni ehkä vähän liian pilkotuksen tekeminen sitten siinä. Mutta taisi se olla silti nopeampi kuin silloin, kun me nauhoitettiin se toinen EP, missä oli Nussi sitä kitaraa ja kaljaa pimeä. Siinä meni vuosi. Joo. Me ei olla niin ehkä mikään maailman tehokkaan tai niin kyllä oltu, mutta nyt ollaan vähän ehkä startattu. Että... Joo, nyt on niin sellainen drive päällä. Siinä oli ehkä jonkinlainen suvantovaihe. En tiedä, mikä se syy oli. Oliko siinä sitten, me tehdään Lassen kanssa tehdään ihan coverikeikkaakin ja tuollaista. No, siinä saattoi olla jotain vähän sellaista, että ei ollut meillä muuten keikkaa. Se oli ehkä vähän semmoinen suvantovaihekin jossain vaiheessa bändillä. Aikuisten miesten normielämää ja rutiineja, niin ne vie yllättävän paljon aikaa. Me ei olla enää 20-vuotiaita, jotka mennään jokaiseen räkälään niin täysiä menossa mukana. Valitettavasti me ei jakseta. Me ollaan vanhoja ja väsyneitä, niin ehkä sekin on se syy siihen. Nyt se totuus tuli ihan. Millaisella aikajänteellä nämä Napalmia korville -levyn biisit sitten on niinku syntynyt? Että aika siinä mielessä perinteinen debyyttilevy, että tai itse kuullut monen bändin kohdalla sen story, että se eka levy on tavallaan jonkinlainen hitti kokoelma sitten niinku alkuvuosilta. Että sieltä voi olla, no tämä on meillä ihan sama juttu, että siinä on niinku olisiko Hävittäjä on oikeasti aika uusi biisi. Se tuli tyyli ihan ennen kuin alettiin äänittää sitä levyä. Ja sitten taas joku, mikä voisi olla vanhi, Bill Hicks tai Marinaadi, ne on ollut ihan sieltä... Että kyllä siellä on ihan niin kuin alkuajalta niitä biisejä mikä tuli niin kuin messi. Ihan niin kuin samoilta ajoilta on joku niistä biiseistä kuin tämä Nyrkkipyykki EP, ne ekan biisit, että sen ajan biisejä osa, että se oli. Ehkä sitten kokonaisuus tavallaan ratkaisi. Siinä yksi biisi jäi pois levyltä, että siitä on puhuttu, että jos se äänittäisi tai julkaistaisi sitten joskus jonain bonaribiisinä jossain toisessa julkaisussa. Jokut on kysellyt, että miksei ikinä julkaistu mitään tai fyysistä julkaisua siitä Nyrkkipyykistä, tai miksei tullut se oma vika, ei ole sun oma vika, ei tullut sille levylle. Ja tollaista, niin me pyöriteltiin sitä niin, että ne on kuitenkin, edustaa tavallaan vähän eri soundia, mitä ollaan nykyään, niin että julkaistaisiin noi biisit, mitä ollaan julkaistu jo Spotifyssa, niin tehtäisiin myös niin kuin fyysinen joku 10-tuumainen levy tyyli, mistä on noin vanhat biisit ja sitten yksi tai kaksi uutta biisiä, jonkinlaisena välijulkaisuna. Semmoista ollaan pyöritelty kanssa. Joo, puhuitkin tosiaan tuosta niin kuin tuosta soundin kehityksestä, niin missä kohtaa sitten tämä turboroksit vähän niin kuin löysi uomansa? Joo, toi on hyvä termi, toi turboroks. Se taisi olla joku... Se on väistänyt tyyppiä varmaan. Joo, semmoinen bändi kuin Väistä Turusta, hardcore punkkiin, niin niiden kanssa ollaan jonkun verran tehty aika montakin keikkaa, niin ne joskus vaan mainosti jossain julisteessa, että turborock, vaasalaiset turborockat tai jotain, niin sitten me tartuttiin, että ei toi ihan hyvin, toi on kuva silleen ihan hyvistä meidän soundia, koska mun mielestä me ei, no ehkä sillä ekalla demolla ollaan oltu enemmän niinku punkeimmillaan silloin, mutta ei ehkä koskaan se bändin soundi ole täysin mikään HC-punkki-juttu ollut. Että kyllä siellä on kuullut ne katurokki- ja metallivivahteet ihan alusta asti, ehkä vähemmän. Että ehkä se alkoi sitten muovautuun siinä vuoden parin jälkeen, alkoi tulemaan niitä vaikutteita sitten enemmän mukaan. Ja toi oli se sillä tavalla, mä en itse edes dikkaa hirveästi tuosta, keksitään joku hieno erikoistermi tai bysanttilaista kalsariheviä. Niin,
Niin. En pikkaa sellaista, että väkisin yritetään keksiä joku hieno oma musatyyli, mutta toi nyt sattu vaan jollain tavalla tuntuu hyvälle, että se oli semmoinen, että se tuli fiilis, että se kuvaa oikeasti sitä meidän musaa. Kyllä. Se ei ole puhdasveristä punkkia, eikä sellaista vähän yliaadettua rockia jollain tavalla enemmän kuin sitten veristä punkkia. Mä oon kyllä missannut, että se oli väistän keksimä termi. Joo, mulla on tietysti turpo rock from Vaasa tai jotain tällaista. Mä muistan, että mä nauroin sen, että ei vittu, mutta nyt on keksitty termi. Sitten mä oon tehnyt täyksää. Biisit on tosiaan niin pidemmältä aikaväliltä, niin miltä biisistä löytyy sitten kaikista mehukkain taustatarina? No, jos ei tule ämpäri, niin mä voin sitä avata silleen. Kotiuskonto ilmanen ämpäri, se oli tällainen. Siinä yhdistyy monta asiaa, siinä tavallaan niin kuin kokoomuksen vanha vaalislogan aikoina, kotiuskonto ja isänmaa. Ei se ole ripattu siitä se biisin otsikko, kotiuskonto ja ilmainen ämpäri. Niin sitten ämpäri juttu tuli taas sitten jostain, niin kuin, no kaikki tietää tämän suomalaisten ämpärin odottamisen, mutta sitten se itse biisi kertoo mun vanhasta naapurista. Ja tämä oli sellainen kunnon kyylä vanha äijä, mikä se tulit niin kuin samaan aikaan, se ei ikinä katsonut päälle, mutta silti se kyräili aina, mitä sä teet siellä sun pihalla. Ja sitten mä ikinä jutellut mitä sanoja vaihtanut sen äijän kanssa, mutta mä kehitin siihen sellaisen story tavallaan. Sitten, no se ei selviä siitä tekstistä, mutta lukee sen tekstin, mutta siinä oli yksi tarina, että ne ei aina ole niin itsestään selviä, että no joku biisi voi kertoa vaan siitä, että jostain kuinka paska valuu alaspäin jossain työpaikalla, mutta sitten voi olla tällainen tarina, missä sitten vaan yhdistellään. Aika harvoin kerron itse ihan suoraan niin kuin omasta elämästäni, tai niin kuin, että ne olisi niin kuin, jopa ärsyttääkin joskus aina, kun laulee ja tavallaan leimata, että nyt se laulaa itsestään, mutta mulla aika harvoin on sillä tavalla, että ne kertoo ihan vaan omasta elämästä, vaan aika usein mä sitten otan vaikutteita tavallaan sitten jostain storyista, mitä on kuullut jostain toista tyypeistä tai jostain, ja sitten vähän ehkä usein niissä on paljon omaa, mutta sitten ottaa vähän niin kuin vaikutteita muualta sitten muistijutuista niin biiseihin, että harvoin on sellaisia yksiselitteisiä biisejä. En mä tiedä, vastaako tämä yhtään siihen kysymykseen. Mä en nyt muista enää, mitä kysyin. Modernin maailman Bruce Springsteen, suomalainen Bruce, tarinan kertoo. Todella. Siinä se on. Joo, millainen fiilis teillä on, että onko toi korona paljonkin nyt sit vaikeuttanut tätä levyn julkaisemista? Että tähän tulee nyt vähän tällaiseen niin kuin paskamaiseen aikaan tämä julkaisu. Sitähän vissiin ehkä vähän lykättiinkin sitä julkaisua siinä toivossa, että se tilanne olisi helpottunut, että teoriassa levy olisi voinut tulla jo syksyllä, mutta sitten päätettiin vähän venailla, jos vähän, mutta ei se nyt siitä sitten paljon auttanut sitten, että sitä lykättiin sitä julkaisua. En tiedä, onko siinä muuta, mutta tietenkin olisi ollut kiva päästä keikkoon. No se keikkahomma on varmaan kaikilla muillakin sama juttu. Että jos positiivisia puolia haetaan, niin ehkä sitten just tämä meidän treenaaminen ei ollut ikinä näin aktiivista ennen tätä koronahommaa, koska tietenkin kaikki muu sosiaalinen elämä ja muut viritykset on sitten ehkä aika minimissä, niistä aikaakin riittänyt enemmän bändikämppätouhuun. Joo, anteeksi, sano vaan. Joo, ei, oli vaan sanomassa, että varmaan koronasta on se hyöty ollut meille, että meillä on niin toka levy kasassa ja puolet kolmannestakin levystä kasassa. Niin, siinä mielessä niin biisejä on syntynyt. Tietenkin. No ja oikeasti meidän mielestä hyviä biisejä. Ei ole mitään niin B-puolia on niin juuri kauan. Kyllä, tulee kova kakkoslevy kyllä, jos päästään sieltä kohta tekemään. Kyllähän se harmittaa. Vuonna 2025. Se harmittaa tietenkin, että se julkaisu meni tuolla lailla tuon koronan takia, että niinku, ken tietää, mikä meininki olisi nyt, jos me oltaisiin päästy saman tien niinku,
niin kuin vetää keikkoja ja mahdollisesti olisi voinut levymyyntiinkin vaikuttaa, kun on tässä saatu sitten myyä niitä levyjä keikoilla ja sana kiertää ja tälleen, että sinänsä oikein innokkaina varmaan odotetaan, että päästään takaisin sorvin ääreen taas tykittämään, että tosi jännittäviä aikoja eletään nyt, että mitä tapahtuu nyt, kun päästään keikoille, kun se levykin pihalla. Joo, jos jotain ikävää joutuu hakemaan tuosta niin siitä puolesta, että on paljon uusia biisejä, niin niitä on nyt tosi kiva soittaa, niitä uusia biisejä, koska niitä vanhoja on vedetty jo aika monta vuotta. Nyt kun se levy on tullut ulos, niin nyt meidän pitää mennä soittaa niitä vanhoja biisejä, koska jengi on nyt kuullut ne vasta ensimmäisen kerran. Me ollaan soittu niitä 5-6 vuotta. Mä etenkin se mieli soittaa tulevan kakkosjutun biisejä. Niin, joo. Joo. Joo, mutta ei voi valittaa. Metallica on vetänyt For Whom the Bell Tolls ja vähän kauan niin kuin me ollaan vedetty Napalmia korville biisi. Mutta hyvillä mielillä, että ihan sama mitä soitetaan, niin kun nyt pääsisi keikalle. Niin se olisi ihan sama tuleeko 10 vai 100 ihmistä. Joo, ei vittu, täysmylly päällä.